Tervehdys! Täältä Turun yliopiston kasvitieteellisen puutarhalta. Kasvikunnan monimuotoisuus, vähän niin kuin luonnon monimuotoisuus ylipäänsä, niin se on vakavasti uhattuna, niin kuin kaikki varmaan tietää. Lajeja häviää maapallolta kiihtyvällä tahdilla ja suuri osa ihmisen toiminnasta johtuen. Ja kasvi- ja eläinkunnassa tapahtuvat muutokset, niin ne on silmin nähtäviä. Osa muutoksista on tosi nopeita, niin kuin vaikka hyönteisten määrä kehittyminen autotullasissa. Toisia muutoksia pitää muistella ihan omaa lapsuuteen asti. Tänään puhutaan luonnon monimuotoisuuden ehkä tuntemattomimmasta osasesta, siis kasvikunnan kemiallisesta monimuotoisuudesta. Sitä ei näe omiin silmiin, siitä ei juuri koskaan puhuta, eli nyt sitten puhutaan. Mutta katsotaan tähän alkuun ensin, mitä introvideoissa kerrottiin kasvien kemiallisesta monimuotoisuudesta, niin päästään vähän tunnelmaan. Viimeisen kemiamittarin me nähdään täällä kemiallisen monimuotoisuuden lukemat jokaiselle kasvilajille. Käytännössä tämä on aikaisempien kemiamittaria tavallaan yhdistelmä ja sitten vielä pikkasen kaupan päälle. Eli kemiallisessa monimuotoisuudessa me lasketaan, kuinka paljon yhdisteitä nämä lajit tuottaa. Ja tämä on sillä lailla ehkä näistä mittareista kaikkein mielenkiintoisin. Mä oon itse ainakin tosi häkeltynyt siitä tiedosta, että miten on mahdollista, että yksi tällainen kasvilaji saattaa tuottaa jopa yli 10 000 yksittäistä kemiallista yhdistettä. Yli 10 000. Aika hurja lukema. Osa on rasvaliukoisia, osa on vesiliukoisia. Osa on pieniä, osa on hirvittävän suuri. Osa on kauhean vähän, osa on kauhean paljon. Onhan käsittämätön tämä monimuotoisuus, mitä löytyy kasvikunnasta, kun ottaa huomioon, että täälläkin on tuhansia lajeja. Jos jokaisessa on tuhansia yhdisteitä, niin siinä sitä monimuotoisuutta on kerrassaan. Kasvien kemiallinen monimuotoisuus on oikeasti todella häkellyttävä. Jopa siinä määrin, että sitä on vaikea uskoa, jos ei ole itse nähnyt. Kemistillä on onneksi etuoikeus nähdä myös tällaisia kasvien näkymättömiä asioita. Mutta tosi iso kysymys oikeasti on se, että kuinka tarkkaan kemistit näkee kasvien koko kemiallisen monimuotoisuuden. Ja vastaus on, että vuosi vuodelta yhä tarkemmin, kun analyysimenetelmät ja niiden käyttäjät kehittyy. Tällä hetkellä voidaan kuitenkin avoimesti myöntää, että yksikään kemisti ei tunne yhdenkään kasvilajin kemiallista monimuotoisuutta vieläkään perinpohjaisesti, vaikka joka vuosi ollaankin lähempään lopullista totuutta. Jos taas puhutaan koko kasvikunnan kemiallisesta monimuotoisuudesta, niin se on päivänselvää, että siitä tunnetaan vain rippeet. Kymmenien tuhansien lajien kemiasta ei tiedä vielä mitään, ei siis yhtään mitään. Näitä kasvilajien kemiamittareista tai videoista niin ei tietenkään voida esitellä näiden lajien kemian koko kirjo. Mutta jos me katsotaan yhden lajin kaikkia kemiamittareita samaan aikaan, niin tämän lajin monimuotoisuudessa saa jo aika hyvän kuva. Esimerkiksi viima-eukalyptus sai 2 lääkinnällisissä yhdisteissä, 3 tanniineissa, 4 hapettuvissa yhdisteissä ja täyden 5 antioksidanteissa. Aika harvinainen ja kirjava pistesarja. Viima-eukalyptuksessa oli siis aika kirjava taso kemiaa, eli se oli omalla tavallaan aika monimuotoinen näiden mittarien valossa. Ja kaupan päällä vielä kemiallisen monimuotoisuuden lukematkin oli aivan tapis. Ja tällä tavalla tätä monimuotoisuutta on ehkä helpoin lähestyä. 2 lajilla aika harvo on täysin sama kemiamittari ja kirjo. Eli niiden kemiassa on siis eroa, eli ne on kemiallisesti monimuotoisia. Jokaisen lajin kemiassa on sitten tietty myös yksityiskohtia, jotka voi olla ominaisia vaan sille lajille. Tai sitten on ominaisia tällä kyseisellä kasvisuvulla tai heimolle. Ja näistä on näytetty esimerkkejä aiemmissa lajivideoissa. Esimerkiksi viima-eukalyptuksesta oli löydetty yli 10 tieteelle uutta yhdistettä, joista osa on potentiaalisia malarialääkkeitä. Ja tämä lajihan on uhanalainen, eli nämä yhdistet on hyvä löytää ennen kuin on liian myöhäistä. Miettikää maapallolla on kymmeniä tuhansia kemiallisesti täysin tutkimattomia kasvilajeja. Ja jo tutkituistakaan lajeista niin ei tunnet koko kemiallista monimuotoisuutta. Hyvä kun pääyhdisteet tunnetaan tarkkaan. Eli kasvikunnassa piileksii todellinen kemiallisen monimuotoisuuden tiedetyhjiö. Ja tämä tyhjiö pitäisi nyt täydentää mahdollisimman nopeasti, ennen kuin nämä tutkimattomat lajit kuolee sukupuuttoon. Eli lajien suojelu, se on myös kemian suojelu. Katsotaan tähän loppuun vielä pari esimerkkiä aiemmin julkaistuista lajivideoista. Kamelioihin kuuluva Camellia sasanqua, niin se oli hyvä esimerkki lajista, jos voi ikään kuin olla kaikkea vähän.
Eli kemiallinen monimuotoisuus oli aivan tapis, mutta muita kemiamittareita löytyi vain tasolla 1 ja 2. Kun taas väriannatus oli kaikkea paljon. Eli kemiallisen monimuotoisuuden lisäksi niin myös muut kemiamittarit värähti aika räväkästi. Ja siitä löytyy myöskin ihmissilmällä näkyviä punaisia väriaineita, joita käytetään muun muassa elintarvikkeiden värjäykseen. Peru rosepippurista löytyi monimuotoinen kokoelma puolustusyhdisteitä, joita oli kiittäminen tämän lajin sopimisesta mausteeksi. Eli keittiössäkin pitää siis muistaa, miten monipikantti makuelämys on kiinni kasvien kemiasta. Ja viima-eukalyptus toimi esimerkkin sellaisesta eukalyptuksesta, joka pystyi tuottamaan niin monimuotoisen koktailin uudenlaisia puolustusyhdisteitä, että sen lehdet ei maistunut edes eukalyptusekspertille, eli koalalle. Siinä oli nyt vähän taustaa kasvien kemiallisesta monimuotoisuudesta. En tiedä, oliko tämä teistä kiinnostavaa, mutta tieteen tekemisen ytimeen kuuluu uuden etsiminen ja uuden löytäminen. Ja näiden kemiallisesti tuntemattomia lajien kanssa, niin tässä ollaan siis aivan tieteen ytimessä. Ja te pääsette mukaan tähän löytämisen tunnelmaan näiden lajivideoiden ja kasvikylttien kautta. Ja me jatketaan samaan aikaan tätä monimuotoisuustyötä 5 eri mantereelta tulevien tuhansien lajinäytteiden kanssa. Ja me luvataan pitää teidät ajan tasalla sitä mukaan, kun jokaisen laji luonnollisen kemian salat alkaa paljastua. Moikka! Nähdään!